edellä tätä Viitostietä. Ollaan Kemijärvi ohitettu. Ollaan ehkä 20 kilometrin päässä Sodankylästä ja tänään on ajettu 239 kilometriä. Lämmintä jotain 20,5 astetta ja täällä on tämmösiä pitkiä suoria tällä tiellä näyttää olevan ja työ on ihan hyvä kuntoista ja maisema on tommoista pusikkoa. Käydään vähän pyörähtää tuon Sodankylän keskustassa ja sitten käydään katsoa minkälainen Sodankylä City on ja sitten lähdetään tonne pohjoiseen päin Nelostietä. Täällä on aika paljon mäkiä tästä tiessä, ettei ole kauheasti tasoitettu näitä mäkiä, että on tietä rakennettu. Tämmöisiä pikkutöyssyjä täynnä. Se on ilmeisesti joku oratunturi tai joku semmonen tossa oikealla aika lähellä. Ei tosin näy kyllä tähän tielle. Tuolla joku vesi näkyy tuolla. En tiedä mikä järvi on kyseessä.